Hei vaan sinne kuvaruutujen toiselle puolelle. Ja, tässä syyskuussa näyttää olevan nyt hieman enemmän asiaa, joita haluan tuoda teille esiin, koska kyse on todella merkityksellisestä kuukaudesta ja semmoisesta suurten oivallusten kuukauksista, jotka vaikuttaa todella syvillä tasoilla meidän tulevaan elämään ja siihen, millaisia valintoja, millaisia oppikouluja ja kehityksiä pääsemme tekemään itsemme kanssa sitten tulevien vuosien aikana. Ja tuossa oman uuden runokirjani esittelyvideossa otinkin esiin jo tämmöisen ajatuksen erilaisista kohtaamisista ja ihmisistä, jotka saapuvat elämäämme ja joskus hyvinkin yllättäen. Ja tämä ajatus on pyörinyt tuolla omassa mielessäni jo pitemmän aikaa ja joskus törmäsinkin tällaiseen ajatukseen lähinnä tuolta tämmöisistä niin kuin, sielun kumppani- tai kaksoisliekkiajatuksista, niin näistä opetuksista kerran törmäsin tämmöiseen ajatukseen 3 erilaisesta parisuhteesta, joihin törmäämme elämämme aikana, sanoen, että ensimmäinen niistä opettaa meille asioita haasteiden kautta ja toinen parisuhde opettaa meille kaikki mahdolliset asiat rakkaudesta, hyvin tällaisen pyyteettömän rakkauden kautta. Ja kolmas olisi sitten tämä parisuhde, missä kaikki se opittu, mitä olemme elämämme aikana oppineet, yhdistyy yhdeksi vahvaksi työkaluksi, joka vie näitä ihmisiä, näitä 2 ihmistä yhdessä eteenpäin, opettaen koko ajan heitä kehittymään ja kehittämään itseään eteenpäin, ja samalla he luovat jotain hyvin merkityksellistä maailmaan. Ja jos ajattelen nyt itse tätä omaa sydämen saaka-konseptia, niin kaikkia näitä erilaisia osa-alueita ja symboleita, joita tuossa minun omassa sydämen saaka-kuviossa on, niin itse voisin nähdä, että meillä on olemassa 7 erilaista kasvukautta omassa kehityksessämme. Ja kuten olen aikaisemminkin sanonut, nämä eivät mene välttämättä aina lineaarisesti, vaan me opimme niistä kaikista kasvukausista koko ajan myös itse yhtä aikaa kaikkien muiden opetusten kanssa. Mutta jossain vaiheessa aina jokin tietynlainen kasvukausi nousee vahviten esiin meidän elämässämme, ja tuosta voimme silloin tunnistaa, että millaisten asioiden kanssa olemme juuri tuolla hetkellä tekemisissä. Ja näin ollen liittyen tähän oman sydämen saaka ajatukseen ja näihin 7 erilaiseen kasvukauteen, erilaiseen kehitysalustaan, jossa olemme itsemme kanssa ainakin aina tietyn ajanjakson ajan. Yleensä niin kauan kun olemme saaneet tarpeeksi viisautta
tuossa kasvuympäristössä itsellemme, kaikissa niissä kokemuksista, kaikissa niissä kohtaamisista, joita olemme tehneet muiden ihmisten kanssa, niin sen jälkeen yleensä siirrymme seuraavaan kehitysvaiheeseen ja seuraavaan oppikouluun uusien ihmisten kanssa. Ja tosiaan tätä omaa sydämen saakka symboliikkaa ajatellen, kun olen jaotellut tässä symboliikassa asioita 3., 4., 5., 6. ja 7. ulottuvuuteen, niin itse näen, että meillä on aina tietynlaisia ihmisiä ympärillämme, tietynlaisia parisuhteita ihmisten kanssa, ihmissuhteita, joiden kanssa olemme tekemisissä aina jonkun tietyn ajanjakson ajan. Ja näin ollen tutkimalla näitä erilaisia ulottuvuuksia, ajatuksia siitä, miten olen määritellyt 3. ulottuvuuden ja se, miten olen määritellyt 4. ulottuvuuden ja kaikki ne asiat, mitä siihen kuuluu ja niin edelleen muiden ulottuvuuksien kanssa, niin pääset hyvin käsitykseen siitä, millaisessa kehityskoulussa olet itsesi kanssa juuri nyt, vain tulemalla tietoiseksi, millaisia ihmisiä sinulla on ympärilläsi tällä hetkellä. Ja jos käyn nopeasti, lyhyesti läpi nämä ulottuvuudet vielä, eli se 3. ulottuvuus edustaa meille tätä perusihmiselämää, jolloin emme ole niin hirveän tietoisia vielä kaikista ympärillämme tapahtuvista asioista. Ja tuolloin elämäämme kuuluu hyvin paljon haasteita, hyvin paljon haastavia ihmissuhteita, hyvin paljon haastavia elämäntilanteita, hyvin paljon haastavia äkkinäisiä tapahtumia, jotka keikauttavat elämäämme puolelta toiselle hyvin herkästi. Ja tavallaan me olemme hieman kuin siellä kaiken sen häsellyksen ja draaman seassa yrittäen löytää omaa tietämme ulos noista haasteista. Ja 4. ulottuvuus edustaa itselleni aina tämmöistä oivalluksen aikaa, sitä aikaa, kun yhtäkkiä oivallamme, että elämässä on olemassakin jotain muutakin vielä kuin vain tämä meidän peruselämämme ja kaikki nämä haasteet ja kaikki asiat, joita meidän pitää ratkoa omassa elämässämme. Ja tuolloin 4. ulottuvuuden aikana, silloin kun siirrymme opiskelemaan enemmän 4. ulottuvuuden oppiläksyjä ja sitä kokemuskenttää, mistä voimme oppia uusia asioita, niin silloin elämäämme yleensä saapuu ihmisiä, jotka inspiroivat meitä uusilla ideoilla ja jotka saavat meidät innostumaan uusista asioista ja hyvin monesti elämäämme tulee silloin ihmisiä, jotka tuovat meille lisää uutta tietoa elämäämme ja saavat meidät hämmästelemään kaikkea sitä, mitä kaikkea maailmassa onkaan niiden perushaasteidesi lisäksi. Mitä kaikkea ihanaa ja mystistä ja erityistä maailmassa onkaan kaikkien niiden normaalien arkipäivän haasteiden lisäksi. Ja tosiaan 4. ulottuvuuteen yleensä liittyy tällaisia ihmisiä, jotka tulevat elämääsi inspiroimaan sinua uusista ideoista. Ja kun siirrytään 5. ulottuvuuden
opetuksiin. Ja tässä vaiheessa haluan vielä muistuttaa, että nämä kehityspolut eivät mene yleensä lineaarisesti, vaan opit kaikista näistä ulottuvuuksista koko ajan omassa elämässäsi ja ainoastaan joissain hetkissä jokin tietty ulottuvuus saattaa tulla vahvemmin sinulle käsittelyyn ja esiin. Eli 5. ulottuvuuden aikana, kun itse puhun tällaisesta omaan valokehoon vahvemmin yhdistymisen ajasta, eli tavallaan se valo-olemus, mikä sinussa on koko ajan, tälläkin hetkellä, vaikka et sitä tiedostaisi, niin 5. ulottuvuus auttaa sinua tulemaan tietoiseksi siitä omasta valo-olemuksestasi. Ja tuolloin 5. ulottuvuuden kehitysopetusten aikana, silloin kun alat tulemaan enemmän tietoiseksi siitä omasta huikeasta, laajemmasta olemuksestasi, niin tuolloin elämääsi alkaa saapumaan ihmisiä, jotka opettavat sinulle konkreettisesti, miten pystyt yhdistymään tuon oman valo-olemuksesi kanssa. Elämääsi saapuu kumppaneita ja uusia kontakteja, jotka herättelevät omaa ajatusmaailmaasi kokeilemaan erilaisia asioita, miten pystyisit tunnistamaan sen oman valo-olemuksesi. Eli puhutaan ihmisistä, jotka tuovat teille konkreettisia työkaluja, millä pystyt oivaltamaan sen oman laajemman olemuksesi ja miten pystyt alkaa hyödyntää yhä vahvemmin sitä omaa laajempaa olemustasi elämässäsi. Ja tämä on usein sellainen hyvin erityinen ajanjakso omassa elämässäsi, kun omia käsitysmaailmojasi, omia uskomuksiasi rikotaan, ei muiden puolesta, vaan sen puolesta, mitä opit oman itsesi äärellä. Esimerkiksi itse kun opetan ihmisiä tulemaan tietoiseksi tästä omasta energiaolemuksesta ja siitä energiatuntemuksesta, jonka voit tuntea itsessäsi, niin tällainen itsensä uudenlainen kokeminen, itsesi äärellä vietetty aika, jolloin oivallat uusia elementtejä itsestäsi. Et ole mahdollisesti aikaisemmin ollut tietoinen omasta energiaolemuksestasi, mutta 5. ulottuvuudessa sinulle tuodaan kokemuksia, joiden myötä pääset kokemaan erilaisia aistikokemuksia ja pääset kosketuksiin hyvin syvin tavoin sen oman aistimaailmasi kanssa. Ja tällöin tällaiset ihmiset, jotka tulevat elämääsi, niin he ovat kuin portin avaajia sinne omaan mystiseen maailmaasi. Ei niinkään, että he antavat sinulle valmiita vastauksia, vaan he ainoastaan näyttävät sinulle suunnan, mihin voit halutessasi oman itsesi kanssa mennä, jos haluat lähteä tutustumaan omaan itseesi syvemmin. Ja kun 6. ulottuvuuden ihana rakkauden oppikoulu tulee omaan elämääsi vahvemmin mukaan, niin silloin elämääsi saapuu paljon ihmisiä, jotka pyyteettömästi tekevät asioita puolestasi. Eli tavallaan he näyttävät sinulle esimerkkiä, mitä universaali pyyteetön rakkaus on. He kutsuvat sinut kotiisi.
he antavat sinulle mahdollisuuksia kasvaa ihmisenä. He antavat sinulle mahdollisuuksia edetä omalla urallasi. He tukevat sinua joko henkisesti tai taloudellisesti tai jopa fyysisesti joskus ottamaan askeleita eteenpäin omassa elämässäsi. Ja jälleen kerran ei niinkään, että he täysin antaisivat sinulle omia valmiita työkalujaan, vaan he mahdollistavat asioita sinulle. Nämä 6. ulottuvuuden ihmiset, jotka tulevat elämääsi, he antavat sinulle, miten sen sanoisi, he antavat sinulle sen vasaran ja he näyttävät, mitä he ovat itse tehneet sillä vasaralla, mutta he eivät anna sinulle välttämättä valmiita ohjeita, miten sinun pitäisi tuota vasaraa käyttää tai millaisia asioita sinun tulisi rakentaa omaan elämääsi. Vaan ainoastaan nämä 6. ulottuvuuden ihmiset antavat sinulle työkaluja, erilaisia työkaluja, jotka mahdollistavat sinun mennä elämässäsi eteenpäin. Ja tämä on aivan ihana kausi omassa elämässäsi, mutta siihen liittyy pieni haaste, koska silloin kun nämä pyyteettömän rakkauden ihmiset alkavat ilmestyä omaan elämääsi ja kun uudet isot mahdollisuudet alkavat aueta edessäsi, ilman että sinä täysin ymmärrät, minkä vuoksi sinä olet saanut tällaisia suuria mahdollisuuksia, niin omaksi haasteeksesi voi silloin tulla omat epäilyt itseäsi kohtaan. Ainoastaan nämä omat epäilysi, omat arkuutesi toimia näissä tilanteissa voivat olla niitä hetkiä, jotka estävät sinua oppimasta jotain uutta. Eli 6. ulottuvuuden aikana elämääsi alkaa saapumaan ihmisiä, jotka avaavat sinulle todella suuria ovia ja näyttävät sinulle, miten joskus todella pyyteettömät teot pystyvät viemään asioita eteenpäin elämässäsi. Joo. Ja sitten kun pääsemme sinne 7. ulottuvuuteen, niin kaikki se, mitä olet oppinut noiden aikaisempien ulottuvuuksien aikana, kaikki se viisaus, jota olet saanut itsellesi kaikkien noiden kokemustesi kautta, kaikkien noiden ihmisten kautta, joita olet tavannut omassa elämässäsi, niin 7. ulottuvuus alkaa rakentamaan ympärillesi sellaista oppikoulua, sellaista kasvualustaa, jossa sinä tapaat ihmisiä, jotka ovat samalla tasolla oman itsesi kanssa. He ovat oppineet yhtä paljon asioita. He ovat käyneet samankaltaisia oppikouluja. Heillä on samankaltaista ymmärrystä elämästä kuin sinullakin. Heillä on samankaltaista draivia elämää kohtaan ja innostusta ja intohimoa omaa kehitystään kohtaan kuin sinulla on itseäsi kohtaan. Ja tuolloin tuon 7. ulottuvuuden aikana, kun tällaiset ihmiset tulevat yksin, silloin kun tällaiset ihmiset saapuvat sinun elämääsi, joilla on samanlainen intohimo,
samanlaisia päämääriä kohtaan, niin silloin tämä liitto, tämä teidän kahden tai teidän useamman ihmisen yhdistyminen luo maailmaan jotain todella kaunista. Tällaiset ihmiset tuovat yleensä sen oman viisautensa esiin muille, jotta muut pystyisivät ymmärtämään paremmin kaikki ne mahdolliset työkalut ja erilaiset mahdollisuudet, joita heillä on edessään, sen vuoksi, että näillä 7. ulottuvuuden ihmisillä on se viisaus ja se kokemuspohja kaikesta siitä, mitä he ovat jo käyneet läpi omassa elämässään saavuttaen tietynlaisen sisäisen tasapainon tilan ja tietynlaisen rauhan tilan sinne omaan sydämeensä niin, että he voivat keskittyä niihin upeisiin unelmiin, joita he näkevät siellä oman sydämensä sisällä toisten samanhenkisten ihmisten kanssa. Joten tällä tavoin elämässämme kulkee mukana monenlaisia erilaisia ihmisiä, opettaen meille monia eri asioita yhtäaikaisesti. Ja kuten sanoin, niin nämä ulottuvuudet eivät avaudu meille lineaarisesti, vaan he, jotka ovat olleet jo tuolla omassa sydämen saaka toisessa koulutuksessa, sydämen saakan toisessa verkkokoulutuksessa, olen kuvannut siellä, miten oman itsemme ulkopuolelle avautuu tällaisia erilaisia tietoisuuden kenttiä. Ja silloin kun näitä tietoisuuden kenttiä pääsee avautumaan tarpeeksi monta ympärillemme, niin niiden jokaisen kentän tietoisuus toimii olemuksessamme yhtäaikaisesti. Ja tällä viittaan siihen, että oppiminen ei koskaan ole lineaarista, vaan opimme erilaisista asioista hyvin päällekkäin. Eli voimme oppia asioita omassa elämässämme vielä niiden 3D-ihmisten kanssa, vaikka oma kehityksemme olisikin jo suurimmalti osin kuvaamassa sitä 7. ulottuvuutta. Ja samalla tavoin opimme yhä edelleen niitä 5. ulottuvuuden asioita, vaikka olisimme jo oman kehityksemme kanssa siellä 7. ulottuvuudessa. Ja tämä antaa minulle itselleni ymmärryksen siitä, että me emme ole koskaan oman kehityksemme kanssa mitenkään eriarvoisessa asemassa muiden ihmisten kanssa, koska me jokainen opimme eri hetkinä elämässämme eri asioita näistä erilaisista ulottuvuuksista. Ja se, mitä juuri nyt tällä hetkellä opiskelet omassa elämässäsi, se saattaa olla hetkellisesti erilaista kuin mitä joku toinen opiskelee juuri tällä hetkellä. Ja tämä saattaa hetkellisesti näyttäytyä elämässä, että te olette eri arvossa ja te olette eri kehitysoppikoulussa itsenne kanssa. Mutta kehitystä tapahtuu kaikilla yksilöillä, kaikilla näillä eri ulottuvuuksilla koko ajan yhtäaikaisesti, joten koskaan ei kannata ajatella, että
joku ihminen on vasta tuolla jossain oman kehityksensä kanssa, koska hän saattaa ainoastaan juuri tällä hetkellä opiskella sitä viimeistä palikkaa, josta hän saa sen lopullisen ymmärryksen siihen laajempaan tietoisuuteensa, joka avautuu hänelle valmiina käyttöön heti kun hän ymmärtää tämän yhden pienen jäljellä olevan osan hänen omasta kehitykseksestään. Joten tällaisen pienen videon halusin tulla vielä jakamaan teille ja se, minkä vuoksi tunsin tarvetta tulla vielä tuomaan tämän videon esiin, on se, että me olemme tosiaan hyvin erityisessä ajanjaksossa oman elämämme kanssa tulla tietoiseksi siitä, minkälaisessa ympäristössä juuri tällä hetkellä olemme oman itsemme kanssa. Ja tulemalla vain tietoiseksi siitä, oletko oppinut jo tarpeeksi kaiken sen, mitä voit noista ihmissuhteista oppia, joiden kanssa olet jo työskennellyt pitemmän aikaa. Vain tulemalla tietoiseksi, oletko oppinut jo kaiken sen, mitä voit heidän kanssaan oppia. Vain tulemalla tietoiseksi siitä pääset siirtymään eteenpäin uuteen oppikouluun. Silloin kun asetamme tänne sydämeemme halun, tahtotilan kokea jotain enemmän, oppia jotain uutta uusien ihmisten kanssa, niin silloin universumi kuulee tuon meidän pyyntömme ja se alkaa järjestelemään asioita sillä tavoin, että erilaisia mahdollisuuksia avautuu eteemme ja uudenlaisia ihmisiä tuodaan elämäämme niin, että voisimme oppia asioita uusien ihmisten kanssa kaikesta mahdollisesta, mitä voimmekaan oppia elämässä. Oli kyse mielentoiminnoista, uskomuksista, rajoista, joista pidämme kiinni, tai oli kyse tunnemaailmasta, rakkaudesta, kaikesta siitä, mitä voimme oppia kahdenkeskisestä intohimosta ja kahdenkeskisestä kasvusta, tai oli kyse omasta fyysisestä hyvinvoinnistasi, kaikesta siitä, mitä voisit oppia tästä fyysisestä kehosta, jossa asut, kaikista niistä mysteereistä, kaikista niistä mahdollisuuksista, jota kannat täällä oman kehosi sisällä. Ja kaikki nämä uudet ajatukset, kaikki nämä uudet toiveet, joita ylläpidät täällä sydämessäsi, alkaa manifestoitumaan omaan elämääsi ajan myötä, kun ruokit niitä ihania sydämesi unelmia, etkä luovuta niiden ihanien ajatusten puolesta, joita ylläpidät siellä omassa sydämessäsi. Mitä ikinä toivotkaan itselle, mitä ihanaa haluatkaan kokea omassa elämässäsi, se on mahdollista, jos sinä uskot noihin ihaniin ajatuksiin siellä sun omassa sydämessäsi. Joten tule tietoiseksi siitä ympäristöstä, jossa sinä tällä hetkellä toimit. Tule tietoiseksi niistä ihmisistä, jotka ovat nyt tällä hetkellä ympärilläsi ja jotka opettavat sinulle asioita itsestäsi.
tule tietoiseksi myös omasta sisäisestä maailmastasi ja siitä, millaisia asioita sinä houkuttelet luoksesi oman sisäisen maailmasi myötä. Ovatko nuo omat ajatuksesi sellaisia, jotka houkuttelevat luoksesi lisää runsautta, lisää inspiroivia ihmisiä, vai ovatko omat ajatuksesi ja omat tunnemaailmasi siellä huolissa ja murheissa ja elämän haasteissa, jotka tuovat elämääsi vaan lisää haasteita, jotta oppisit noista haasteista enemmän. Meillä on todella paljon voimaa muuttaa omaa elämäämme niiden omien sydänhalujemme mukaan. Ei ainoastaan vain toivomalla asioita, vaan meidän täytyy olla myös aktiivisia toimijoita etsien uusia ratkaisuja omaan elämäämme, etsien uusia väyliä, joissa voisimme kehittää itseämme eteenpäin. Ja ainoastaan ottamalla ne tarvittavat askeleet omassa elämässämme me voimme muuttaa niitä tilanteita, joissa olemme juuri nyt tällä hetkellä. Jos omassa elämässäsi on jotain, mitä haluat muuttaa, aina elämässä ei ole asioita, joita meidän täytyy muuttaa, mutta meidän luonnollinen sisäinen halumme on kehittyä ihmisinä. Me luontaisesti haluamme oppia uusia asioita ja meille on luontaista haluta kokea uusia asioita ja kohdata uusia ihmisiä ja oppia uusia asioita itsestämme. Joten tämä video tähän syyskuun loppupuoleen tuli muistuttamaan sinua siitä, millaisia unelmia pidät sydämessäsi. Onko ympärilläsi juuri tällä hetkellä sellaisia ihmisiä, jotka voisivat auttaa sinua saavuttamaan tuon oman sydämesi unelman? Vai oletko luopunut jo joistain unelmistasi sen vuoksi, koska et näe ympäristössäsi sellaisia mahdollisuuksia, joiden myötä voisit viedä unelmaasi eteenpäin? Valinta on täysin aina meillä itsellämme, sinulla, minulla. Me voimme aina valita omassa elämässämme sen, millaisille mahdollisuuksille annamme mahdollisuuden. Kuulostaako järkevältä? Okei. Ei tästä sen enempää. Voisin puhua tästä aiheesta vaikka miten pitkälti, mutta toivottavasti saitte jo pienen ajatuksen siitä, mitä pyrin sanomaan tällä videolla. Ja kaikki ne valinnat, kaikki ne päätökset, joita teette juuri tässä hetkessä, tulevat aina vaikuttamaan hyvin vahvasti myös tuleviin vuosiinne, tuleviin oppikouluihinne, omaan kehitykseenne ja kaikkiin niihin mahdollisuuksiin, joita avautuu eteenne sen oman sisäisen tahtotilanne myötä. Mutta nähdään taas seuraavassa videossa, joten moikka!